Taistelu kahdesta rakkaudesta, 9. osa. Siihen se jäi, tuo surullinen kirje keskelle pöytää, ja siitä sen Erkki löysi palattuaan töistä. Hän luki sen 2 kertaan, seisoi kuin naulittuna. Kaikki sumeni hänen silmissään, jälleen lensi puukko pitkin seinää, kirouksia, kaatuvia huonekalujen kolinaa, särkyvän lasin helinää. Sitten tajunta vähitellen palasi, ja hän huomasi makaavansa rikkinäisten huonekalujen ja lasinsirpaleiden keskellä. Kädestä vuosi verta. Mokomaki uskovainen jouti mennä, vaikka ei kai sillä oikeutta siihen ollut. Hän muisteli, ettei Raamatun mukaan ollut lupa erota muun kuin haureuden perusteella. Ilkeä hän oli ollut Marjalle, mutta ei uskoton. Tätä hän oli jo itsekseen pelännyt. Mutta ei hän ollut osannut odottaa sitä näin pian tapahtuvaksi. Tässä sitä nyt oltiin. Kaikki oli kylmää ja kolkkoa. Erkkiä aivan puistatti. Hän otti uudelleen käteensä Marjan kirjeen, kuin toivoen löytävänsä siitä jotakin uutta, mitä hän ei olisi huomannut. Jotakin, josta olisi saanut edes vähäisen toivoa. Ei. Siinä ei ollut muuta kuin se, minkä hän jo osasi ulkoa. Me emme tule takaisin. Turha hakea. Erkin teki mieli ottaa lakkiinsa ja syöksyä nyt heti Marjan perään, pyytää anteeksi ja tuoda hänet takaisin. Mutta ylpeys ja tuo turha hakea naulitsivat hänet paikalleen. Ei Marja enää uskoisikaan häntä ja hänen lupauksiaan. Ja totta puhuen ei hän enää itsekään uskonut itseään. Hammasta purren hän oli monesti yrittänyt parantaa itseään, mutta aina hän oli epäonnistunut. Aina sen jälkeen oli syvä pohjaton toivottomuus, saattaen hänet viimein raivon valtaan. Se sokaisi hänen järkeensä, eikä hän voinut hillitä itseään. Kurja olento hän oli, hylky. Erkkiä puistatti. Oli kylmä. Taidanpa lähteä ottamaan pienen ryypyn. Voinhan ainakin hetkeksi unohtaa koko roskan. Erkki lähti. Koneenmaisesti hän kulki eteenpäin, ainoana päämääränään unohdus. Seuraavana päivänä hänen oli kuitenkin herättävä jälleen entistä kurjempaan karun todellisuuteen. Päätä särki ja oksetti. Kamarin nurkassa Jarin sänky katseli häntä ammottaen tyhjyyttään. Se aivan kuin huusi hänelle, sinä kurja mies! Karkoitit hänet pois, sinä et välittänyt hänestä ja halusit vain lyödä sen sijaan, että olisit ottanut hänet polvellesi, kun hän pyrki syliisi. Erkkiä kuvotti, se oli totta. Mitä tuo sänky puhui? Hän olisi halunnut nostaa sängyn pois näkyvistään, mutta hänellä ei ollut tarmoa siihen. Seisköön siinä ja huutakoon, se oli oikein hänelle. Erkki meni pitkäkseen sohvalle ja yritti nukkua, mutta ajatukset eivät antaneet hänelle rauhaa, eivätkä hänen silmänsä totelleet häntä. Ne harhailivat huoneessa esineistä toiseen ja kaikki ne huusivat hänelle syytöksiä. Me olemme nähneet, kuinka sinä kohtelit häntä, jota sinun olisi pitänyt rakastaa. Katoa meidän näkyvistämme, sinä kurja mies. Maa nielköön sinut. Erkki nousi levottomana ylös. Mihinkähän minä sen tupakkaaskin panin? Jäiköhän se tuonne takin taskuun? Erkki meni komerolle, mutta avasi vahingossa väärän oven. Hän peräytyi, kuin olisi nähnyt kummituksen. Siinähän oli Marjan morsiuspuku muovipussissa. Kuinka suloinen Marja olikaan ollut tuossa puvussa silloin, kun hän oli luvannut rakastaa häntä myötä ja vastoin käymisissä. Aina elämänsä loppuun saakka. Lamaantuneena Erkki seisoi ja katseli pukua. Se oli yhtäkkiä tullut hänen eteensä kuin ottaakseen hänet tilille tuosta lupauksestaan. Muovipussin läpi kuulsi pari kuihtunutta ruusunuppua. Niiden väri oli haalistunut ja terälehdet olivat käpristyneet kuivuuttaan. Nuppujen hennot varret osoittivat syyttävästi häntä ja kuivuneiden lehtien alta pisti esiin 2 piikkiä. Sinä kohtelit häntä niin kuin meitä on kohdeltu. Sinä irroitit hänet oikeasta elinympäristöstä,
vain omaksi iloksesi, ja sitten kohtelit häntä niin, että hän kuihtui kuin kukkanen. Etkö nähnyt, miten laihtunut ja haalistunut hän oli ennen lähtöään? Mustelmia sinä hänelle lahjoitit ja saatoit hänet herkän sielunsa käpertymään, kunnes piikit tulivat esiin, ja nyt ne pistävät sinua. Erkki painoi oven kiinni rämähtäen. Miksi Mari oli jättänyt tuon puvun, vaikka oli vienyt muut vaatteensa? Oliko hän toivonut sen saarnaavan Erkille? Jos niin oli, oli hän onnistunut siinä. Erkki löysi viimein tupakkaansa ja sytytti savukkeen krapulasta vapisevin käsin. Mitäs minä tällä kodilla teen? Laitan kaikki kasaan ja vuokraan uuden asunnon, jossa ei kaikki syytä minua. Niin Erkki tekikin, mutta kauan hän ei viihtynyt uudessa kodissaankaan. Hän oli levoton ja ärtynyt. Eränä päivänä hän sanoi itsensä irti työmaastaan ja lähti maailmalle etsimään uutta ja parempaa elinympäristöä, jossa eivät vanhat muistot kummittele. Marja oli hakenut Jarin naapurista ja he olivat matkustaneet Marjan kotiin. Siellä he olivat turvassa ja äidin hyvässä hoidossa. Kotona Marjan levoton ja tuskainen sielu imi itsensä rauhaa, joka aivan kuin säteili äidistä ja isästä. He kehoittivat Marjaa uudestaan etsimään Herraa, mutta hän ei jaksanut rukoilla. Hänestä oli niin vaikea lähestyä Herraa. Hänen sielussaan oli jotakin kovaa ja kylmää, joka oli sinne kertynyt viimeisten kärsimysten aikana. Hänestä tuntui katkeralta, kun isä oli sanonut, siinä sinä sait, lapseni, niitä kaloja, joita pyysitkin. Katkeraa se oli, mutta totta, siitä ei päässyt mihinkään. Mitä minä nyt teen? Pikkujärjä hän ei jättäisi mihinkään. Hänet, ainoa mitä hänellä oli, Marja halusi pitää lähellään. Marja katseli joka päivä lehtiä löytääkseen sopivan paikan, johon hakea. Kotiapulaisen paikka olisi hauska siitä, että siinä saisi pitää Jarin luonaan koko päivän. Aika kului eikä vain löytynyt sopivaa paikkaa. Marjaa hermostutti, sillä eihän hän voinut jäädä tähän lapsineen syömään isän ja äidin leipää, joka heilläkin oli kapea. Ellei hän pian löytäisi paikkaa lehdestä, hänen täytyisi jättää Jari mummolaan ja lähteä etsimään työtä. Viimein eräänä päivänä hän huomasi soveliaan paikan. Eräässä kaupungissa oli paikka nuorelle naiselle vanhuksen hoitajana. Lapsikin saisi siis olla mukana. Seuraavana päivänä Marja kiirehti katsomaan tuota paikkaa. Vanha mies makasi sairaana, eikä hänellä ollut hoitajaa. Naapurin rouva oli tähän asti hoitanut häntä, mutta hän ei jaksanut pitemmälti hoitaa vanhusta muiden töittensä ohella. Mies ei ollut varakas, mutta hän lupasi Marjalle kuitenkin kodin ja pienen rahapalkankin. Marjalle ei raha merkinyt niin paljon, että hän olisi palkan pienuuden tähden kieltäytynyt. Saisihan hän kodin ja ruuan itselleen sekä Jarille. Toistaiseksi ei mulla ollut väliä. Onnellisena Marja matkusti kotiin hakemaan Jarin ja tavaransa. Marja viihtyi hyvin uudessa työssään. Vanhus alkoi toipua hyvin hänen hyvässä hoidossaan. Hän kertoili Marjalle kaikenlaista menneiltä vuosilta. Kävi ilmi, että mies oli uskonnollinen ja osasi paljon hengellisiä lauluja, samoja joita Marjakin. Hän oli toipunut jo siinä määrin, että jaksoi soitella harmonilla ja silloin he yhdessä lauloivat hengellisiä lauluja. Marja oli onnellinen. Oli niin turvallista ja kodikasta. Setä oli erittäin hyvä Jari-pojalle. He viihtyivät hyvin yhdessä. Vanhus näytteli lapselle kuvia ja kertoi satuja. Marja teki käsitöitä. Hän iloitsi tästä tyvenestä elämänsä merellä, mutta hän iloitsi liian aikaisin. Vanhuksen tervehdyttyä kokonaan hän rupesi lähentelemään Marjaa, mutta sitä tämä ei suvainnut. Hän tunsi itsensä loukatuksi ja kauhistui vanhuksen sydämen tilaa. Kun tämä vielä Raamatusta puolusteli itseään ja moitti Marjaa, voiko ihminen paatua noin pitkälle? Marja kehotti vanhusta tekemään parannuksen ja lukemaan Raamattua,
mutta vasta sitten mies heittäytyi ilkeäksi. Vanhus kosti Marjalle Jarin kautta ja rupesi lyömään lasta, jota ennen oli vaalinut. Kun Marja kysyi syytä siihen, hän sanoi, että ettei hyvyys ollut yksipuolista. Marja huomasi, että on aika jättää tuo ihminen, joka verhosi saastaisen sydämensä Jumalan sanalla ja hengellisillä lauluilla. Niin hän eräänä päivänä lähti hyvästiä sanomatta. Kotona Marja ei kertonut lähemmin seikkailustaan. Hän sanoi vain, ettei ollut tyytyväinen työhönsä. Ei kestänyt kauan, kun hän jälleen huomasi lehdestä paikan, tällä kertaa kaupungista. Marja vastasi kirjeitse ilmoitukseen. Muutamia päiviä myöhemmin toi posti kirjeen, jossa ilmoitettiin Marjan tulleen valituksi paikkaan. Isäntä itse lupasi tulla omalla autollaan noutamaan hänet kotoa. Jokohan elämäni nyt kääntyy myötäiseksi, ajatteli Marja, kun alku näytti näin lupaavalta. Pikku Jari oli innoissaan, kun vieras setä tuli autolla heitä noutamaan. Marjalle oli peräti varattu kaunis kalustettu huone. Hän teki työtä iloiten. Hänen isäntänsä oli yksinäinen keski-ikäinen mies, joka omisti elokuvateatterin, ja hänen kodistaan ei puuttunut mitään hyvää. Marja tuli hyvin toimeen isäntänsä kanssa. Useasti mies vei Jarin kanssaan teatteriin, ja hän houkutteli Marjaakin mukaansa, mutta hän ei lähtenyt. Hänestä tuntui pahalta, että Jari vietiin sinne, kun hän ei itsekään siellä käynyt. Hän ei kuitenkaan hennonut kieltää herraa viemästä Jaria, kun toinen ystävällisesti otti hänet mukaansa. Miksi Marja ei mennyt kuviin, eikä tehnyt mitään, jota hän ei olisi tehnyt uskossa ollessaan? Hän mietti sitä itsekin. Marja pelkäsi Jumalaa eikä tahtonut lisätä syntikuormaansa ja vihoittaa herraa vielä enemmän. Hän toivoi, että Jumala huomaisi sen ja kääntäisi hänen kohtalonsa. Oli myöhäinen. Marja oli saanut Jari nukkumaan ja aikoi itsekin laittautua yöpuulle, mutta jäi kuitenkin ajatuksiinsa vaipuneena istumaan. Silloin hän huomasi oven avautuvan hiljaa. Marja säpsähti. Mitä asiaa isännällä oli hänelle näin myöhään? Jaha, te olettekin valveilla. Ja Jarikin jo nukkuu. Luulin, että tekin jo olisitte nukkumassa. Niinkö? Mutta mitä te teette täällä minun huoneessani näin myöhään? Ette kai luule minun varkaissa kulkevan omassa talossani. Aion olla täällä. Älkää käskikö minua täältä pois, varahin rouva. Pyydän. Olkaa hyvä, menkää pois, tai muuten muussa tapauksessa minä voin lähteä. Isäntä istuutui Marjan sängyn laidalle. Hän käy yhä pelottavammaksi ja ilkeämmäksi. Marja kääri pojan huopaan ja kauhun laajentuneen silmin hän lähtee ovelle poika käsivarsillaan. Aiotteko todella lähteä? Älkää, hyvä rouva, minähän olen varakas. Mitä teiltä puuttuu? Älkää olko hassu. Tulkaa! Hän tarttuu avuttoman Marjan käsipuoleen. Tulkaa tänne! Minä vaadin, kuulitteko? Kaksi silmäparia tuijottaa toisiaan. Kaksi maailmaa, kaksi eri valoa, pimeys ja pieni kynttilä. Jälleen kynttilän valo sitkeästi palaa, se alkaa rukouksessa roihuta. Marjalla on hätä, hän huutaa sydämensä hädässä Herran puoleen ja purskahtaa itkuun. Jeesus, auta! Se vaikutti. Mies lähtee kiroillen huoneesta. Marja heittäytyy vuoteelleen ja itki. Nyt hän huomasi, että ne henget, joiden haltuun hänet oli annettu, eivät jättäneet häntä rauhaan missään. Joka paikassa ne olivat häntä vastassa. Marja kauhistui sitä pimeyttä ja saastaisuutta, joka vallitsi maailmassa, niissä ihmisissä, joiden sielunvihollinen sai vapaasti kallita. Hänen oma sydämensä oli näihin asti säilynyt verrattain puhtaana ja viattomana, eikä ihme, sillä hän oli kasvanut uskovaisessa kodissa ja nuorena antanut elämänsä Herralle. Ajatella, että tuollaisiin saastaisiin, turmeltuneisiin ihmisiin ei edes pieni viaton lapsi tehnyt mitään vaikutusta. He saattoivat vieläpä käyttää häntä hyväkseen omien pyyteittensä saavuttamiseksi.
mikä kaikkea maailma kätkikää itseensä. Kuinka kauan Jumala voi olla niin pitkämielinen ja kärsivällinen ihmisten kohtaan, ettei hukuta heitä? Kuinka hän minuakin on näin pitkään kärsinyt? Mielessään Maria teki päätöksen, huomenna hän lähtee täältä ja etsii Herraa uudelleen. Seuraavana päivänä Maria sanoi itsensä irti. Jälleen hänellä alkoi uusi työpaikan etsintä. Marialle oli kaupungissa tarjolla montakin hyvää myymäläapulaisen paikkaa, mutta mistä saisi Jarille hoitajan? Maria yritti saada hänet lastenseimeen, mutta sielläkin oli niin täyttä, ettei sinne otettu vastaan. Maria rukoili Herralta apua, mutta kaikki tiet olivat tukossa. Kukaan ei tahtonut ottaa pikku Jaria hoitoonsa. Oli kummallista, ettei kaupungissa löytynyt ketään, joka olisi auttanut Mariaa. Hänen täytyi jälleen palata kotiin. Tuulen puuska ajoi pilviä taivaalla. Mahtavina, mustanpuhuvina ne vyöryivät eteenpäin, kunnes taivaanrannassa näyttivät sulautuvan yhtenäiseksi harmaaksi massaksi. Tuuli riipi lehtiä puista ja ajoi niitä ilkkuen takaa. Tuli vastaan lätäkkö ja hupsis, sinne ne pelmahtivat, kelluivat hetken kullankeltaisina lauttoina sen pinnalla, kunnes tuuli ryöpsäytti kuraista vettä niiden päälle ja ne alkoivat hiljalleen vajota. Suuret koivut hautausmaa aidan vieressä valittivat hiljaa. Erkki kulki viluisena ja alakuloisena tietä myöten, joka myötäili viereisen hautausmaan matalaa kiviaitaa. Tuuli tyyntyi hetkeksi ja aurinko pilkisti esiin. Erkin mieli hiukan piristyi. Hän katsahti aidan toiselle puolelle ja ajatteli, onpas siinä kodikas hautausmaa. Tuollaisia vanhoja suuria koivuja, jotka suhisevat tuulessa, ja hiljaisia mutkittelevia käytäviä hautojen välissä. Aurinko välkehtii valkoisissa risteissä, kimmelsi kukkasten kosteissa terälehdissä ja heijastui kirkkaina säteinä hautakivien kultauksista. Olisi tuolla hyvä levätä omassa rauhassaan ilman tuskaa ja murhetta, ilman vilua ja nälkää. Saisi vielä olla näin lähellä elävien maailmaa, katsella tuon sammaltuneen kiviaidan yli tähän tielle, missä ihmiset vaeltavat touhuissaan. Parempi olisikin olla kuollut kuin elävä. Taitaisi olla viisainta, kun tästä hänenkin elämästään tekee lyhkäisen lopun. Niin päättyisi tämä vaeltaminen ja kodittomuus. Kai ne hänen tuonne toimittaisivat, saisi oman pienen osansa tuosta nurmikosta, tuon hiljaisen käytävän viereltä. Kai se Marjakin sitten vähän itkisi ja toisi joskus pelarkoonian hänen haudalleen. Ainahan ihminen huonokin on olevinaan parempi kuin se on kuollut. Minkälaista se kuolema oikein on ja mitä sen jälkeen seuraa? Onkohan hyvä vai paha olla? Tietäisikö sitä näiden elävien touhuista? Mihin puu kaatuu, siihen se maatuu, muistui hänen mieleensä. Olisikohan se niin? Silloin ei kyllä olisi väliä, vaikka tässä paikassa työntäisi puukorintaansa. Äkkiä kuoleman ajatus viehätti häntä ja se houkutti. Tässähän olisikin hieno kuolla. Siinä sitä olisikin oikein modernin draaman vaiheita. Saisi siitä Marjakin itkun aihetta kylläkseen. Erkki koetteli poveansa, jossa hän aina säilytti teräasetta. Siellä se oli. Mitähän jos? Aurinko meni samassa pilveen. Äkkiä hän oli kuulevina valitusta kuin syvältä maan alta, ja hautakivet näyttivät tyhjiltä silmäkuopilta, jotka tuijottivat yli aidan. Erkkiä hirvitti, eikä hän uskaltanut katsoa sinne. Hän tihensi tahtia, mutta ei kehdannut juosta, vaikka mieli teki. Saattaisivat nauraa hänelle pelkurille. Vai oliko hän pelkuri? Ehkä se, mitä hän nyt piti pelkuruutena, olikin viisautta.
Täytyy olla kuoleman takaista elämää. Ihmisessä on varmasti sielu, iankaikkisuus olento, josta taistelee hyvä ja paha. Erkki oli sen elävästi tuntenut itsessään viimeisten vuosien aikana. Hän hylkäsi mielestään tuon mielettömän lauseen, joka oli johtaa hänet kuolemaan. Mistä hän sen oli kuullut tai lukenut? Nyt hän muisti, sehän oli Raamatussa, mutta hän ei ollut sitä sieltä lukenut. Erkki muisti lukeneensa sen erästä vapaa-ajattelijoiden julkaisusta. Heidän on täytynyt tulkita se väärin. Se varmaan tarkoitti ihmisen ulkonaista olemusta, tätä ruumista. Sielua se ei voinut tarkoittaa. Hän muisti kansakouluaikana lukeneensa Raamattua, että eläimen sielu on veressä ja menee maahan, mutta ihmisen Jumala puhalsi elävän hengen ja se palaa takaisin Jumalan luo. Entäs sitten, jos kerran sielu palaa Jumalan luo, niin silloin hänenkin sielunsa olisi joutunut Jumalan tuomittavaksi. Hän saattaisi nyt parhaillaan seisoa Jumalan edessä, ja mitä hän Jumala hänestä sanoisi? Ei ainakaan hyvää, sen hän tiesi. Saattoihan se olla niinkin, että hän olisi joutunut odottamaan hirvittävän tuskan vallassa viimeistä tuomiotaan, jolloin Jumala tuomitsee pienet ja suuret. Niinhän se olikin. Mariahan oli puhunut kerran, että hyvä ihminen kuoltuaan saa levätä vaivoistaan, mutta paha joutuu odottamaan, kun rikas mies kivuissa Jumalan tuomiota. Missähän he mahtoivat odottaa? Tuolla haudoissako? Siksiköhän minäkin kuulin sieltä valitusta? Erkkiä kauhistutti ja suututti. Mistä nuo tuommoiset ajatukset tulivat hänen mieleensä? Tuo viheliäinen syksy kai niitä toi, sekä tämä mustalaisen elämä. Kierrellä nyt paikasta toiseen onnettomana. Tässäkin kirkonkylässä hän ei tietysti jaksa olla kauankaan. Työkin on väliaikaista. Pitikin vielä sattua saamaan asunto tuommoisesta onnellisesta perheestä niin, ettei voi ollenkaan katsella sitä onnea, kun muistuu mieleen oma koti, Maria ja Jari. Olisinpa edes vähän malttanut mieltäni, niin ei minun tarvitsisi tässä seistä tuulen piekseltävänä ja kädet housun taskussa tutkia noita veden liottamia ilmoituksia viljamakasiinin seinästä. Iloiset tanssit, riemukkaat tanssit, iltamat, jymyiltamat. Tästä vielä lähteä tanssimaan omien hautajaistensa päälle. Ei tehnyt mieli. Kokous, kyläkokous, hengellinen kokous, kasvain. Hengellinen kokous. Ja puhuu kuuluisa taiteilija, joka on tullut uskoon. Mies, mitä jos lähdenkin sinne? Erkki vilkaisi kelloaan 18.30. Ehdin vielä hyvin. Tästä on noin parin kilometrin matka työväen talolle, jossa kokous on. Määrätietoisesti Erkki suuntasi askeleensa kokoukseen. Hän ei enää huomannut kylmyyttä eikä välittänyt vesipisaroista, jotka tipahteli tuon tuostakin hänen otsalleen. Häntä kiinnosti kovasti, miten tuo kuuluisuus oli löytänyt Jumalan ja saanut rohkeuden julkisesti tunnustautua uskovaiseksi. Erkki tuli hyvissä ajoin perille. Hän katseli salista syrjäisen paikan, jossa hän saattoi kuunnella kenenkään huomaamatta, vaikka eihän täällä kukaan häntä tuntenut. Kuorolaiset saapuivat kitaroineen ja vihkoineen asettuen paikoilleen. Vihdoin saapui taiteilijakin mukanaan soittimensa. Hän soittaakin, ajatteli Erkki. Taisi kannattaa tulla. Laulut kaikuivat salissa. Ei täällä ainakaan hautausmaatunnelmaa ole, Erkki oli hyvillään. Alussa puhui pari pienempää pappia, eikä Erkki tahtonut malttaa kuunnella heidän puheitaan. Hän vain odotti, koska taiteilija puhuisi. Erkki katseli häntä arvostellen. Ei hän ainakaan surumurtamalta näytä. Kuuluu säestävän toisten puhetta, hallelujaa ja aamen huudoilla. Ja kasvot säteilevät kuin aurinko.
Kuoron laulaessa hänen äänensä kuuluu muiden yli, ja soittaessaan hänen näyttää olevan vaikea pysyä paikallaan. Vihdoinkin hän nousi puhumaan. Ystäväni, jos sinä olet tullut tänne pitkänaamaisena ja hautajaistunnelmissa, sinun ei tarvitse jatkaa pitemmälle tuossa tilassa. Herra Jeesus Kristus on täällä tänä iltana ja katkoo sinun kahleesi. Hän antaa sinulle autuuden ilon, niin kuin hän on meillekin antanut. Ja saat kanssani huutaa, hallelujaa, kunnia Jumalalle. Puhuja kääntyy kuoroon päin ja se vahvistaa, amen. Sitten hän jatkaa ja alkaa kertoa omaa pelastuskokemustaan, aina välillä unohtuen puhumaan evankeliumia. Erkki kuuntelee joka solullaan. Hän aivan imee itseensä joka sanan. Hän ei huomaa ajan kuluvan. Taiteilijan ääni tunkeutuu mahtavan salin jokaiseen sopukkaan. Minulta Jumalan täytyy ottaa pois yksi lapsistani, hänet, joka oli minulle kaikkein rakkain, ennen kuin kurja nöyryin Jumalan edessä. Jos täällä on tänä iltana joku isä tai äiti, jota Herra on kutsunut, tule ennen kuin Jumalan täytyy sinut ajaa ruoskan kanssa ristin juurelle, kun et muuten tottele. Kuinka julma ihminen onkaan, kun hän on sielun vihollisen vallassa. Ajatelkaa, ystävät, minulla oli vaimo ja pikkupoikani uskossa ennen minua, ja he rukoilivat puolestani. En kestänyt heidän rukouksiaan, vaan kerrankin komensin heidät ylös polviltaan ja karjuin heille, kun he rukoilivat Jumalaa pelastamaan minut. Oletko sinä, ystäväni, ollut samanlainen? Älä masennu. Kyllä Herra antaa sinulle anteeksi ja vaimosikin tai miehesi, kun teet parannuksen ja alat kaiken alusta Jumalan avulla. Erkki kuunteli ihmeissään. Oliko tuo kuuluisa ja hieno mies ollut niin kelvoton ja syntinen? Nyt hänen täytyi olla nöyrä ja rohkea, kun uskalsi sen kaiken tunnustaa. Olisiko minullakin toivoa? Voisinko minäkin alkaa alusta? Antaisiko Marjakin anteeksi ja tulisi takaisin? Painamme päämme rukoukseen, hän kuuli taiteilijan sanovan. Olisiko täällä joku, joka tänä iltana on kuullut Jumalan puhuttelevan ja haluaisi antaa elämänsä Jumalan käteen, niin että hän muovaisi siitä uuden? Omin voimin et onnistu, sen olet varmaan jo huomannut. Erkki tiesi, että nyt olisi nostettava käsi merkiksi ja mentävä tuonne eteen, että uskovat rukoilisivat hänen puolestaan. Tätä ratkaisua Maria oli tarkoittanut ja odottanut, mutta nytkään hänellä ei ollut voimia. Eikä rohkeutta nostaa kättään. Uudestaan ja uudestaan taiteilija kysyy, onko täällä ketään? Eikö kukaan halua jättäytyä Jumalalle? Ei ole ketään. Erkki tuntee itsensä kurjaksi, pelkuriksi. Hänellä ei ole rohkeutta. Vihollinen kuiskuttaa vieressä. Älä nosta kättäsi. Ei sinulla kuitenkaan ole rohkeutta tunnustaa syntejäsi. Ajattele, hyvä ihminen, miten ihmiset sanoisivat ja kertoisivat, mitä olet tehnyt. Ajattele sitä ja sitäkin tekoa. Kuinka voisit sen paljastaa? Ei, älä nosta kättäsi. He tulevat luoksesi ja vaativat sinut tunnustamaan syntisi. Erkki kuuntelee sen ääntä. Hän ei jaksa nostaa kättään. Se on kuin lyijyä. Hän kuulee sydämessään toisenkin äänen, joka tarjoaa hänelle rauhaa ja iloa. Se lupaa hänelle iankaikkisen elämän ja syntien anteeksi annon ja ehjän kodin. Se lupaa hänelle voiman uuteen elämään, mutta se vaatii ehdottomasti ja selvästi häntä tunnustamaan syntinsä. Kukaan ei enää kysy mitään. Kaikki rukoilevat. Erkkikin yrittää rukoilla. Jumala, auta minua. Minua aloittamaan uusi elämä. Anna minulle voimaa. Hyvä Jumala, armahda minua. Lähetä Maria kotiin. Aamen. Kitarakuoro laulaa. Erkki istuu kuin huumautuneena, mutta ei uskalla lähteä esille. Hän toivoo, että joku tulisi kysymään, haluaako hän pelastua. Miksi kukaan ei tule? Eikö Jumala välitä hänestä?
Ei se ihme olisi, kun eivät ihmisetkään välitä hänestä, vaikka he eivät tiedäkään niin kuin Jumala, kuinka kurja hän todellisuudessa on. Erkki istuu paikoillaan vielä laulun tauottuakin, mutta kukaan ei tule hänen luokseen. Viimein Erkki lähtee kohti ovea. Hän etenee ihmisvirrassa ja toivoo, että joku nyhtäisi häntä ja kysyisi, joko teillä on Jumalan rauha? Mutta ei. Hän pääsee esteettä ulos. Pimeys nielaisee hänet. Sata tihuttaa hiljaa hänen kävellessään asuntoonsa. Erkki kertailee mielessään kokouksen kulkua ja taiteilijan puhetta. Ei ole niin suurta syntistä, ettei Jumala antaisi siitä anteeksi. Hän lausuu miltei puoli ääneen. Minullakin on toivoa. Jos sinä Jumala minua rakastat, auta minua löytämään Maria ja saamaan hänet kotiin. Hän rukoilee. Kunhan työ loppuu, lähden etsimään Mariaa ja Jaria.